No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru 2 paikalla ja jatketaan Mass Effect 2 parissa. Viime kerralla päräyteltiin peli käyntiin ja nimenomaan päräyteltiin. Siinä niin kuin sattui ja tapahtui heti kärkeen. Normandy tuhoutui ja Shepard kuoli ja Shepard heräsi henkiin ja Normandy on takaisin täällä. Näin. In a nutshell, ekat 2 tuntia, herranen aika. Ja joo, kiitokset taas. Ihan mukava vastaanotto tälle kakkosen pelailulle. Että saa nähdä, että miten jengi jaksaa tätä katsella tai niin kuin tavallaan kun tää nyt on kakkososa, niin tuleeko kenties ehkä vähän vähemmän katsojia, kun ei ehkä viitti kakkososan pariin hypätä, mutta ei se mitään. Tätä lähdetään innolla tästä tahkoomaan. Ja joo. Hidden Sensistä tosiaan valittelin viime kerralla ja siihen tuli kommentteihin, että sitä pystyy ini-tietostolla muokkaamaan. No mutta koska mulla on ihan niinku pelihiiri, josta mä en tosin ajurit on jossain vaiheessa unohtanut asentaa konetta uudelleen asennella tai jotain, niin nyt mä asentelen kaikki ohjelmat, että pystyy DPS-Iitä, kumpi se on? En mä muista. Anyway, no hiiren herkkyyttä muuttamaan. Nyt mä asettelin tähän sellaiset niin kuin Mass Effect 2 varten oman asetuksen, mitä pystyn tässä muuttamaan. Ja nyt tää on huomattavasti lepposampi. En tiedä, vähän ehkä joutuu vielä hakemaan, mutta ei oo niin kuin, esim. Nyt kun mä pistän korkeamman, nyt tyyliin tää oli vissiin se, joka oli alun perin, eli tää on niin kuin tosi herkkä, ja tää on nyt se, onks tää nyt se uusi? Tää on nyt vissiin se uusi. Kenties. Joo. Mutta joo. Lähdetään varmasti Normandin kierrokselle ensimmäistä kertaa. Tässä todennäköisesti tulee kestämään. Ja sit me varmaan sinne Omegalle kyllä hypätään. Siellä Mordini olisi varmasti ensimmäisenä haarukassa, joka pitäisi värvätä messiin. Mutta ehkä me varmasti lähdetään Jokerista liikkeelle. Ai niin, ja nyt mä unohdin tässä, että näissä Mass Effecteissä nää Shepardit juoksee tälleen päävinossa. Erittäin idioottimaisesti. Onks täällä muuten? Joo, tässä pelissä ei löydy mitään tällaisia Codex-juttuja muistaakseni, mitä ykkösessä oli, joten ei tarvi sen takia ainakaan metsästellä. Upgrades are messing with our inertial skew, compensating. Okei. Ai eipä! Nyt mä niinku puhun heti niinku ihan omiani. Hyvä minä. Siinä menee toi kiinni, vaan se ei mitään joo. Eikä me Jokerilla. Can you believe this, Commander? It's my baby! Better than new! It fits me like a glove! And leather seats! Military may set the hardware standard, but on a first-gen frigate they could care less if the seats breathe. Civilian sector comfort by design. The reproduction is not intended to be perfect, Mr. Moreau. Seamless improvements were made. And there's the downside. I liked the Normandy when she was beautiful and quiet. Now she's got this thing I don't want to talk about. It's like ship cancer. Joo, ja tästä niinku huomaa heti tän niinku miten tää peli tavallaan asettelee tän, eli jos sä oot Renegade vähän sellainen, ei nyt pahis, koska me nyt ollaan hyviksiä, mut kumminkin ruthless, niin Cerberus nähdään niinku hyvän asiana, eli Renegade vaihtoehto, että this is too good to be true, vai onks toi itse asiassa niinku? Eihän toi muuten itse asiassa ollutkaan hirveän positiivinen. Okei, no, mut siis kumminkin mitä nyt jo nähtiin viime kerralla. Ja sit taas niinku, joo, okei, no se nyt ehkä pätenyt, feilasin. Joo. Enjoy it, Joker. If we're stuck here, we might as well let them pamper us. Does it breach uniform regs if I get that on a cruise shirt? Because this is my favorite you have no choice ever. Technically, this is a civilian ship. I'm probably lucky you're still wearing pants. Yeah, I'll save that for the off-hour cameras. Have an AI watch me 24/7. Insurance. Okay. Commander. No niin, päästään tänne Investigate-osioon. So, how do you think we're doing? Well, the Normandy's not as ready as she could be. There's always more we could upgrade. And as for the crew, you'd have to ask a people person. People person. What do you think about the people we're picking up? Well, about the ones you went out with last, I would never say anything against Miranda and expect to survive the reprisal. Jacob is way too nice a guy for the number of ways he knows how to kill people. It's just my opinion, though. There's really no need to go spreading it around. Eikä meillä enempää tosiaan noita crew-membereitä olekaan, niin ei voi oikein sanoa vielä. The good old days! Nyt muistellaan vanhoja. Ever think about the old Normandy and the trouble we got up to? Yeah, those seem like the good old days now, but come on, it was hell at the time.
Geth, Saren, Sovereign, and then we got dumped. We're stuck in a weird place, sure, but back then it wasn't all sunshine and bunnies. What happened to the rest of the old crew? I heard most survived. Almost did. Presley didn't. The rest of us just sort of drifted apart. The Alliance didn't care. I don't think they liked all the non-humans in your crew. We were your team, Commander. With the Normandy destroyed and you gone, there wasn't much keeping us together. I assume everything's going well up here? I really want a chance to put the Normandy through her paces. I just have to trim up the drive output and it'll be like we never lost her. Safety standards advise against manipulating drive settings while engines are powered and in use, Mr. Moreau. Commander, can we shut this thing off? I don't need it in my day-to-day. If you don't want to hear it, turn the damn sound off. Well, it doesn't change anything. It's still watching. Like some creepy kid staring at the back of your head in topside. Jokerin ilme, punch ihan him mad. special and he sets fires or something. Okay, a little too far there, but you know what I mean. Your problem, not mine. Thanks, I'll remember this. Jokerin vitsi niinku flippaa ihan täys. That's it for now. See you, Commander. Joo, no mitäs ID? Mikäs sä oot naisias? Vissiin sä nyt oot nainen, kun sä oot niinku naisääni. Yes, Shepard. I want to know more about the people I'm working with. Much of that data is classified. Do you have a specific inquiry? How is Cerberus organized? Aside from the elusive man, I don't see much chain of command. Cerberus is organized into task-oriented cells. Each operates in isolation. Members from one cell cannot recognize the members of another. Each cell's agents are led by a single operator. We are called the Lazarus Cell, which is directed by Operator Lawson. Aivan joo, eli tässä tavallaan sellaista niin kuin varsinaista ylhäältä alaspäin johtamista niin kuin ketjussa, että sulla on niin kuin Illusive Man, joka on se The Boss, ja sitten sulla on eri niin kuin, no cell, siis soluja suoraan suomennettuna. Eli sellaisia omia ryhmiä, joilla on sitten niin kuin liiderinsä. So how many operations is Cerberus running right now? I have a block that prevents me from answering that question. Aha, no mitä helvettiä? Minä haluan, I demand answers. What do you mean? Although I am less controlled than other AI, I am still subject to behavioral blocks and the physical isolation of my hardware. In this case, I am prevented from truthfully answering your question by Cerberus's levels of secret classification. No niin, no sehän on kiva. What sort of resources does Cerberus have? Money, personnel, facilities? I have a block that prevents me from answering that question. No ei sitten. How did Cerberus replicate the most advanced warship in the Alliance Navy without anyone knowing? I have a block that prevents me from answering ja. that question. Let's discuss something else. Uskotaan. What's this area of the ship? This is the bridge, where the navigator plots our FTL vectors, and the helmsman maneuvers the ship. Yeah, sitting right here, thanks. I want to know more about you. Do you have a specific inquiry? Why are you named Edie? EDI is the phonetic pronunciation of EDI. That is an acronym for Enhanced Defense Intelligence. En ois itse asiassa muistanut, että mistä tulee ID. Enhanced Defense Intelligence. Where are you? My core intelligence is housed in a quantum blue box located behind the medical bay. What do you do aboard the ship? I operate the ship's electronic and cyber warfare suites in combat. My reaction time is much faster than any organic. I collate the records of shipboard monitoring devices for the Elusive Man. I serve additional functions which are restricted at this time. Cyber warfare means things like viruses, right? In close-range ship-to-ship combat, I can sometimes break through the firewalls of an enemy's internal wireless network. Once I seize control of their systems, I can turn off gravity or air. I can disable weapons guidance or shields, or I can put their fusion plant in meltdown. Nice. In defense, I manage Normandy's own suite of jammers, decoys, and internal firewalls. Ei mikään turha vehjä. Ja täytyy sanoa, että mä en ehkä ihan tykkää tästä meidän Shepardin tosta silmämeikin vahvuudesta. Ehkä vähän nyt niin kuin... Vähän ehkä liian voimakas jotenkin. Niin, ehkä niin. Kumminkin ollaan sotilaita, niin... No. Emme tietysti nyt olla taistelutilanteessa, mutta kumminkin. The Elusive Man has monitoring devices on board? He has invested most of Cerberus's resources into the design and construction of this ship. He has an interest in monitoring our progress. No mistä se nyt ei olisi kiinnostunut? Restricted functions? Like what? I do not know.
Some of my databases are sealed, some of my hardware is kept offline. I assume that when certain unknown conditions are met, those functions will be released to me. Okei, ihan mielenkiintoista. Mä itse asiassa niinku... Let's discuss something else. Ready. That's all Joo, for eikä now. toi riitä. Mä nyt siis oon ihan varma, että miten toi sitten... No joo. Anyway, pitäis meidän tosiaan, eikäs Presley ollut se jäbä, joka seisoi tossa silloin? Niin sinne ei tänään nyt jääpikään, mutta meillä on mun mielestä korvaavana tietyllä tavalla Yaman Chambers, joka on meidän lady, tai tämmönen apuri, assistentti, miten se nyt haluaa sanoa. Terve! I'm Yeoman Kelly Chambers. I've been assigned as your administrative assistant. I'll manage your messages and help you monitor the crew. And I must say, it's such an honor to work under you, Commander Shepard. I'm glad to have you on the team, Ms. Chambers. Please, call me Kelly. Come on, et sä voi sanoa no. Chambers on ihan hyvä nainen. Okay, Kelly. Anything else? Joo. Is there anything I should know? You have unread messages at your private terminal. Anything else, Commander? Hemmetin private terminal. Siitä se Chambers jaksaa muistuttaa kyllä tämän pelailun aikana moneen kertaan. Do you have a moment to talk? I always have time for you, Commander. Sä oot aina vähän liian innokas kyllä. What are your responsibilities? I'll keep you notified of any messages or appointments you might have. If any of the crew has important business to discuss, I'll make sure you know. No on kyllä tollakin aika vahvat kyllä silmämeikit. No, mikäs siinä? Isn't that the type of task better suited for a VI? Yes, but being your yeoman is just my official role. Yeoman. Unofficially, I observe the crew. Everyone knows how risky our mission is. Many of us may not be coming back. That's a lot of pressure. I have a degree in psychology. I'm good at sensing when people are overly taxed. Nice. Psykologi. Voidaan vähän jutella näistä psykologijutuista. Minä voin mielelläni. No joo, ei mitään. You make sure the crew's mental Lopetan health is sound. tarpeeksi ajoissa. Yes, I look for warning signs. I listen. It's not a full-time job, and it's most effective when done informally. We're lucky to have someone with your skills, Kelly. Thank you, Shepard. What else would you like to know? This organization has a dark reputation. Do you have any concerns working for them? Not at all. Our methods can be harsh, but Cerberus has noble objectives. We look out for human interests. Advance human technology, save human lives. They're good goals. It sounds like Cerberus wants to dominate all aliens and put humankind on top. Cerberus looks out for humanity, but that doesn't mean we hate aliens. My sister started a dog shelter, but she loved cats too. I love humanity. I also love Asari, Quarian, Turian, Solarian, Hanar. That isn't in conflict with Cerberus ideals. Niin, no joo, ehkä tavallaan ei, mutta tavallaan kyllä. Ja se oli hienoa, että se käytännössä niinku vertas alieneita eläimiin, mutta ei se mitään. Kelly, sä oot silti ihan hyvä tyyppi. Sä oot vähän naivi sä kyllä oot. You're fooling yourself if you believe Cerberus is noble. I'm sorry you feel that way. I hope time will change your mind. Anything else you'd like to talk about? Nyt mä sanoin suorat sanat, vaikka Kelly ei siitä selvästi tykännytkään. How do you feel about being assigned to the Normandy? I was handpicked by the Elusive Man to help fight the greatest threat known to humanity. How do I feel? Honored, exhilarated, terrified. But mostly I feel encouraged. Under your leadership, we can't fail. We won't. Don't worry. We'll defeat the Collectors. I trust you implicitly. The moment I met you, I knew I could close my eyes, fall back, and you'd be there. Don't be so free with your trust. The mission is more important than any individual. Understood, Commander. Anything else you'd like to Miksi talk et sä about? oikeesti sanonut suoraan sinne, että I drop you? I better go. Okay. Se on Maybe niin we'll talk renegedia later. sit. Joo. Siis Kelly tosiaan on ihan mukava, mutta siis tässä pitää taas olla varuillaan sen kanssa, että muistaakseni Kelly on myös romance option. Romanssi, mahdollinen romanssi Shepardille, koska hän on lesbo. Tietääkseni ei ole miehiin päin yhtään kiinnostunut. Niin pitää tietyllä tavalla olla tässä Mass Effectissä aina vähän varuillaan sen kanssa, ettei ihan liikaa nyt kaveraa muiden mahdollisten romanssivaihtoehtojen kanssa kuin sen, minkä kanssa sit oikeesti haluaa pistää hynttyt yhteen. Mutta joo. Tämä oli ehkä vähän ilkeästi sanottu, mutta se oli niin hauska, mutta se ei sit ollutkaan niin hauska se, mitä se
tarkalleen ettei sanoo. Katsotaan! Okei, tuo on noin. Mä tiedän, että tarviikohan noita edes katsoa. Archive messages, unread messages, upgrades. Okei, tässä taas tää hiiren senssi on ehkä vähän liiankin alhainen, ei se mitään. Team status, tosiaan pari löytyy. Miks nää on harmaalla ja nää on niinku kumminkin noin? Okei, se on niinku Mordin. Niin niinku me ei vissiin tiedäkö kaikista. No ihan sama, katsotaan. Unread messages. Joo. No niin, joo. Tätä mä tosiaan mietin, että kun tosiaan, tai kun pelailu aloitettiin, niin puhuin tosta, että kun nuo lisärit on hommattua, niin se kumminkin niitä mainostaa. Niin ilmeisesti on asentunut, tai siis ovat mukana, koska täällä on esimerkiksi Rendezvous with Kasumi Kojo, joka on yksi lisäri. Lisäri, eli uusi hahmo kokonaan. A great cost and effort we have tracked down Master Chief. Ei, miksi mä saan aina Master Chief? Master Thief! Herra Jumala, Kasumi Koto. And convinced her to work with you. A very few people have ever heard of her, and fewer can claim to have seen her in person. She's unequaled at stealth and infiltration, and her skills will prove invaluable in your mission. Travel to Zakir Ward on the Citadel. There you will find the special blah blah blah. Silence is called and blah blah blah. Joo. Ja siis tää on ihan oma tehtävänsä. Niin kun mennään erilliseen lokaatioon tekemään tää tehtävä, että mä saan Kasumin mukaan sen verran spoileria. Arc Projector, tää on ilmeisesti joku ase. Mä en tätä nyt sen tarkemmin lukee. Joo. Joku ase löydettiin. Overlord on taas toinen lisäri. Shepard, one of our cells just went off the grid without explanation. Project Overlord has been experimenting with highly volatile technology, and I need you to investigate. Their work is extremely compartmentalized enough that I can't divulge operational details over this channel. Joo. Eli tää on tosiaan yksi lisäri kans ja molemmat tullaan kyllä tekemään. Tietysti tää Kasumi on siinä mielessä spesiaali, että tosiaan on sitten ihan niinku squad matekin. Mutta Overlord on erinomainen lisäri. Sitäpä se mihinkään. Collector Rifle Armor. Cerberus Assault Armor, joo. Itse asiassa nää vois pistää, että me ollaan nää luettu, niin nää jättää pyörimään. Joo. No nyt ei ehkä niin mielenkiintoisia. Normandy Crash Site located, joo. Tää on sellainen pieni sivutehtävän poikanen. Joka eli mennään Normandin Crash Sitea tutkiskelemaan. Amanda System. The final location of the wreckage of the SSB Normandy. Joo. Siellä on sellainen pieni etsimistehtävä. Ei mikään kovin ihmeellinen. Joo. Still 20 crew members unaccounted for from the attack on the Normandy. Joo. Godspeed to you, Commander. Keneltä tää itse asiassa oli? Admiral Hackettilta, okei. Lost contact with survey ship, Project Firewalker. Joo, tää... Eihän tää on mikään lisäri, ei mun mielestä, mutta siis joku sellainen sivutehtävä juttu, joo. Eli tässä kun meillä ei ole tässä enää makoa käytössä tässä kakkosessa, vaan meillä on toinen tollainen alus, jolla vedetään sitten tällaisia juttuja, niin tää mun mielestä liittyy siihen. Joo, The Hammerhead Planetside Exploration Rover. Niin, eli onks tää nyt se tehtävä, missä me se vasta saadaan? Okei, joo, voipi olla. Zaid Masani. Joo, tää on sellainen... Vähän periaatteessa vissiin, onks tää niin kuin ilmanen DAC-hahmo? Näinkö se meni? Mä en muista, eli Zaid Masani. Veteran Mercenary. Military Operations, Omegalla. Okei, siihen me varmaan tullaan törmäämään. Message from Anderson. On the off chance that the rumors are true and you actually are alive, I need you to come and talk to me on the Citadel. A lot has changed in the last 2 years. You put us on top, and it's only fair that you be allowed to speak for yourself about what we've been hearing. Joo, siinä oli kaikki tekstit. Joo, sieltä tuli näköjään jöyrän, eli updatea saman tien. A scientist is required to use the technical laboratory. No, me ei mennä sit varmaan sinne. Kertooko tää ID muuten niinku, se on niinku, teet on Galaxy. Eiks tää pitäis olla ID niinku joka alueella käytössä? Kertooko se tavallaan mikä tää on? Eikö siinähän sä oot? What's this area of the ship? This is the Combat Information Center. Here, the crew receives sensor data and coordinates gunnery and damage control efforts.
While Normandy is flown from the bridge, during combat, the commanding officer issues orders from the CIC. CIC, kyllä. Niin, mutta joo, tää on Armory, kyllä. Ja täällä mun mielestä oli koppi on siellä, kyllä. What's this area of the ship? This is the armory, where small arms are maintained and upgraded. Using Omni-Tool, computer-aided design, and manufacturing, we have the capability to manufacture several new models. Joo, weapon loadoutti. Niin joo, pitäisiköhän tääkin itse asiassa? No joo, meillä ei taida kyllä olla. Shotgunia on itse asiassa 2 optionia. Otaanpas. Sanoiko tää tästä mitään? Armor piercing on tossa kova ja tässä on shieldeja vastaan. Niin, eli käytössä armori tai shield. Ja koska mulla ei oo mitään shieldejä, no itse asiassa mulla ei oikeastaan mitään kykyjä. Tietysti Mirandalla on se overload. Tietysti se on kyllä varppikin. Me pidetään, tuohan sul vissiin oli alun perinkin. Joo, katsotaanpas meille. Itse asiassa tää on tää kakkosase, eli tosiaan saatiin tän Arc Projector. Tätä mä muistaakseni en oo oikein koskaan tyyliin niinku, no en mä oppinut käyttää, mutta en oo hirveästi tykännyt, joten mä kyllä pidän varmasti ton Grenade Launcherin. Jos me pidetään sitten meillä toi, kun se on taas sitten niinkun shieldeihin, Collector Assault Rifle, sitä mä en jaksa käyttää. Tää on se ase, josta tunnistetaan, että Mass Effect on kyseessä. Joo. Täällä ei mun mielestä muistaakseni muuta. Tää nyt on vaan niinkun aseita esillä, mutta muistaakseni täällä ei oo mitään muuta kuin Jaakoppi. Joo, jutellaan sulle. Commander, there hasn't been time to really settle in and take stock. I want to say that working with you is a great opportunity to do something that matters. It's a privilege to serve on the Normandy, Commander. You may change your tune if we end up like the original Normandy. Maybe. As long as the elusive man walks his talk, and you do the same, I'll do my best to make sure we succeed. That's been the condition for my service so far. I have issues with certain actions Cerberus has taken in the past. What has Cerberus done to make you nervous? A lot. They've been called terrorists, and with good reason. Doubt you can find a more checkered past. But if the Collector threat is real, and we do something about it, Cerberus will be remembered differently. Or we'll all be tried and executed. Can't count on people thinking about it as hard as I have. Joo, ja siis tosiaan Jaakobillahan oli eikö sillä ollut niinkun Alliance-tausta? Eli siinä mielessä ehkä niinkun ymmärrettävä, että saattaa olla vähän seriperusta vastaan ennakkoluuloja. It's good to hear a clear opinion. Sounds like we're two of a kind. That honors me more than you, Commander. Let me know if you need anything. Tämä oli jo vähän sellaista niinku liian kaveeraamista. Paragoni. Commander, can I help you with something? How we doing, Jacob? What's your sense of the mission? Probably the same as everyone else. I just want to figure out what the real threat actually is. Got no problem with risk. I just need a clear goal. Anything else, Commander? What do you think of the state of the crew? We don't have a full complement. We don't stand a chance without the right specialists on side. Anything else, Commander? I understand you made quite an impact after you left the Alliance. Miranda and I stopped a Batarian plan to release a biological agent on the Citadel. That's when I first met her. It took us out to the Nemean Abyss and back. Saved the Citadel like you, but what's the saying? A good deed's like pissing yourself in dark pants? Warm feeling, but no one notices. The whole thing was hushed like they're good at doing. But I know what I did, and I'm proud of it. Okei, eli vähän niin kuin pelastivat Citadelin, mutta ne teki tämän tavallaan niin kuin pimeässä. Että kukaan ei koskaan sitä saa tietää. I'm more interested in just talking for a bit. Already? I'm not big on forcing these talks, Shepard. Let's do this later. Aha. We'll talk later. Ei väkisin. Se pari kyllä ehkä vähän liiatti tollasen vosumaisen äänenpainon tossa kyselyssä, mutta joo. Koska Jaakobi ei tule olemaan meidän romanssivaihtoehto, ei kyllä joo. What's this area of the ship? This is the FTL communications room. In addition to interfacing with the FTL comm network, Normandy is fitted with a quantum entanglement communicator linked to the elusive man's office. This allows lag-free communication even when you operate off the comm grid. I've never heard of a quantum entanglement communicator. How does it work?
Essentially, 2 subatomic particles are created in an entangled state. One is installed here, and the other in the elusive man's office. When one particle occupies a given quantum state, its entangled partner will always enter the opposite state, no matter the distance between them. If we alter the state of our particle, that alters the state of the elusive man's. This allows us to send data in the form of quantum bits. Ei meni ehkä nyt vähän ohi kyllä. Why aren't these used everywhere? Each quantum pair costs nearly as much as a comm relay, and can pass only one quantum bit of data at a time. In addition to the cost and bandwidth issues, the system is strictly point-to-point. To contact 100 different worlds, we would need to manufacture and install 100 entangled pairs, one link to each world. That's all for now. Logging you out, Shepard. Joo, okei. No tää taso on nyt vähän niinku tutkittu. Mutta tässä Normandissa on vähän enemmän näitä tasoja, mitä ykkösessä. Commander, you've received a new message at your No private miten mä terminal. näin nopeasti voin? Vastahan mä luin. Kuka mulle viestittelee? Äiti kumminkin pistää. Eihän täällä mitään. Mua kusetetaan. Haista paska Kelly. Ja se niinku suuttu tosta, kun mä olin sille vähän ilkeä. Niinku kusetti mua. Sakeli. Wow! Tää latas muuten nopeesti. Ja siis tohon mä otin muistaakseni jonkun modin, joka pitäisi nopeuttaa koska normaalisti noin kestää aika kauan noin lataukset. Plus mä oon asentanut tän SSD-levylle. Mutta siis joo, meni kyllä niinku, meni pikkasen nopeammin, mitä mä ite muistan viime pelikerrasta. Okei. Saatiin jotain. What's this area of the ship? Normandy's cargo deck. It includes facilities to rearm and repair Normandy's embarked ground vehicle and shuttle. My last ship didn't need a shuttle. Why do we have one? This ship is nearly twice the mass of the previous Normandy. It is more difficult to land the ship on high-gravity worlds. Joo. Eli toi on käytännössä periaatteessa se alue, missä oli kaikki garrisit sun muut ykkösessä. Ja mä nyt otan nää idin höpinät tässä nyt näistä eri alueistakin nyt niin kun tähän ekalle kerralle. Niin saadaan sitten kunnolla pyörittyä täällä ja käytyä kaikki paikat läpi. Joo, niin täällä olitte te. Herra jumala, täällä ei oo ainakaan vielä ketään. Tämä kaksikko. Engineers Donnelly and Daniels. You came all the way down here to see us? You're speaking to our commanding officer. I didn't hear an officer on deck. I run this ship military. You two think this is all a joke? Yes, ma'am. I mean, no, ma'am. Won't happen again, ma'am. At ease. Who are you? I'm Engineer Ken Donnelly, handling the power control systems. This is Gabby. That's Engineer Gabriella Daniels, actually. I'm responsible for the propulsion systems. What can we do for you, Commander? Are you set up okay down here? We can't complain. I just wish it didn't take so long to calibrate the FBA arrays. Kenneth, you're complaining. What kind of problems are you having? When they upgraded the Normandy design, they got a bit sloppy with the FBA couplings. I won't bore you with the tech, but there's an array of attenuators in the primary power transfer system that channels the field bleed. Kenneth, you're boring the commander with tech. In short, if we had T6 FBA couplings installed, it'd save us a lot of maintenance time each day. Why isn't something like that already installed? It's probably just a design oversight. Efficiency isn't affected. It's a maintenance issue. Also, the T6 model can be hard to find. Nash and Stellar Dynamics discontinued them. We could probably find used ones in the Omega markets, but we have no time for shore leave. Joo, eli näillä muistaakseni pitkin peliä kyllä tulee tällaisia niin kuin, että ne tarvii jotain osia ja sitten me käytännössä löydetään niitä sitten, jos löydetään ja sitten viedään näille ja näin päin pois. What do you think about Cerberus? Actually, we don't know much about the organization other than the Normandy team. We know our mission and who's in charge. We're off to kick the collectors right in their daddy bags. That's enough for me. Daddy bags. Herranen aika. How'd you end up with Cerberus, Gabby? Kenneth and I have been partners in crime since we graduated from Tech Academy. When he got the Cerberus offer, I insisted that it include me. They'd fall apart without me. Thanks, Mum. Also, I love engines, and the Normandy is state-of-the-art. When I got the opportunity to work on her, I had to jump. So how'd you get an offer to join Cerberus, Ken? Once you were gone, the Alliance brass descended like vultures, tearing apart everything you'd said. I was very public with my defense for you. I didn't hold back. That's an understatement. If Kenneth wasn't such a talented engineer, they'd have court-martialed him for insubordination.
but he got me noticed by the elusive man. He made an offer, and here I am. Okei, mä itse asiassa muistankaan, että Where'd you se receive meni your training? tolleen. Both Gabby and I started in the Alliance, serving on the SSV Perugia. She flew in the first wave at the Battle of the Citadel. We saw Sovereign firsthand. Why did you leave the Perugia? After you died, that weasel Udina backslid on the Reaper menace. They discounted Sovereign as an isolated threat, as a single... Which was bullshit. They said your warnings of a greater danger were mistaken or delusional. We lost respect for Alliance leadership. We need to fight the real enemy, and only Cerberus seem to be doing that. Carry on. Will do, Joo, Commander. tää on kyllä ihan mielenkiintoista, miten tässä tavallaan niin kun on tosi I'm paljon amazed näitä. Shepard came down to see us. I told you she would. Miten tässä tavallaan on aika paljonkin näitä vanhoja Alliance-tyyppejä, jotka tavallaan... Oho, mitäs sä nyt jumitat siinä? Jotka tavallaan on kyllästynyt siihen, mitä asioita hoidetaan sieltä, ja sitten Cerberus on tarjonnut vaihtoehdon. Näin se aika usein menee muissakin elämän asioissa, että jos johonkin asiaan on tyytymätön ja sieltä löytyy joku parempi vaihtoehto, niin sitten niin sanotusti vaihtamalla saattaa parantua, tai ainakin luulla, että parantuu. Miksi tässä on 2 hissiä? Te ette kuullut tota! Mä pistän siihen jotain musiikkia taustalla kovalla, niin te ette kuulu. Joo, siis tää latausnopeus on niin aivan käsittämätön.